Tänään minä pelaan Robloxia seuraajien kanssa. Olin siis saanut aika paljon robukseja tämän tapaamisen aikana. Kiitos siis ihan tosi paljon teille kaikille. Te olette parhaita. Haluatko miljonääriksi? Martta, nyt riitti, etkä soita minulle enää. Kuka oli Suomen ensimmäinen presidentti? Martta, mummo. Ei. Martta, sinä menetit 1 000 000 euroa. Höppö, minulla on jo 5 kolikkoa.